Senaatintori on Helsingin ydinkeskustassa sijaitseva tori ja Helsingin historiallinen keskusaukio. Senaatintori on lähes kokonaan ihmisen muokkaama, eikä sieltä löydy juurikaan kasvillisuutta. Senaatintori on tuomiokirkkoineen Helsingin tunnetuin symboli ja yksi kaupungin suosituimpia turistikohteita. Lukuisat turistit, turistibussit ja vilkas liikenne vähentävät kasvillisuutta ja eliöt ei viihdy alueella niin hyvin. Ja tässä me just kävellään Senaatintorille ja niin kuin varmaan huomaatte, niin tuolla ei oikein mitään kasvillisuutta näy. Koko Senaatintorin maa on ihmisen muokkaama, eli se on kivitetty ja sieltä ei kasva hirveästi kasveja läpi. Ainoat eläimet, mitä Senaatintorin alueella oikeastaan on lokit ja pienemmät pikkulinnut. Senaatintorin alueella ei ole puita, eli lintujen pesät on jossain kauempana ja ne tulee vartavasten toreille hakemaan ravintoa turistien jättämistä ruuista. Oikeastaan ainoa kunnon ja laajempi kasvillisuus, mitä me nähtiin, oli tämän patsan alla olevat kukat, ja nekin oli itse istutettu. Ja nämä kasvit on yleensä kausikohtaisia, ja niitä vaihdellaan aina vuoden aikojen mukaan. Sitten seuraavaksi tässä näkyy jotain ihan pientä kasvillisuutta, mitä tuli niiden kivetysten välistä. Kivetysten läpi tuleva kasvillisuus oli tosi vähäistä. Lajien välistä kilpailua kasveilla ei juurikaan ole, ja kaikki turhat rikkaruohot nypitään pois. Koska Senaatintorilla on tosi vilkas liikenne ja noita turistibusseja on yleensä tuossa aina noin paljon, siellä ei oikeastaan mitkään eliölajit paitsi linnut viihdy. Lokit on varmaankin yleisin eliölaji, mitä Senaatintorilla nähdään. Myös monet pikkulinnut on Senaatintorilla ravinnon perässä, mutta lajien välisen kilpailun voittaa yleensä lokki. Ja tähän tuli vain joku tämmönen musta kohta, että älkää välttäkö tästä. Ja tässä näkyy jotain kasvilajeja, mitä me löydettiin, joita tuolta kivetysten läpi tuli, ja ne on suurimmaksi osaksi tuollaisia rikkaruohoja. Itse Senaatintorin kivetysten läpi ei juurikaan kasveja tullut, mutta Tuomiokirkon portailta löytyy enemmän. Ja tossa näkyy nyt pari lokkia. Koska Senaatintorilla käy paljon turisteja ja ihmisiä, siellä on paljon roskia ja esimerkiksi lasinsirpaleita, jotka voi olla vaarallisia eliölajeille. Senaatintori perustettiin vuonna 1640 ja sitä kutsuttiin Suurtoriksi. Silloin laajaa kivetystä ei vielä ollut, joten siellä oli paljon enemmän kasveja ja eliölajeja. Ja niin kuin tästä kuvasta näkee, niin tuossa ton patsaan alla oleva kasvillisuus on vähän erilaista kuin tuossa videossa, eli se vaihtuu aina niin kuin vuosikausittain. Ja tämän jälkeen me vielä haastateltiin yhtä Senaatintorilla olevaa bussikuskia ja kysyttiin, mitä mieltä se on Senaatintorin ympäristöstä. Ja se just puhui enemmän niistä turisteista eikä kasvillisuudesta, koska senkään mielestä kasvillisuutta ei ollut paljon. Joskus tää on ihan täynnä autoja. Sillähän ei. 3 risteilijää tulee yhtä aikaa tuonne, niin silloin täällä on 60 bussia. Onko täällä paljon turisteja? Täällä käy, siis tää on keskeinen kohde ja sanotaan esimerkiksi matkailuoppaalle, niin kun Helsingin kierros alkaa, niin täällä pääsee kiinni, jos porukka on vähänkään kiinnostunut historiasta. Se on hyvä aloittaa tästä. Silloin jos esimerkiksi risteilylaiva tulee tuohon Katajannokalle paljonkin, niin silloin yleensä tullaan ensiksi tähän ja sen jälkeen on saatu kerrottua se, että missä ollaan. Sillehän ei voi mitään, että kun turisteja on paljon, niin Helsingin patsailta loppuu tilat joka paikassa on tunnostunut, niin se on kaikkialla maailmassa. Nythän on rauhallinen päivä, kun ei ole kuin yksi iso risteilijä Helsingin. Vanhana päivänä niitä on 5. Joo, kiitos.